Täällä on viime kuun pelaaja. Miten näkyy? Tällainen. Se seuraa. Keikanen. Uusi taittotyyli. Pelaamisen. Juhla. Jotain tonnasia. Tuntuu hyvältä kädettä. Sori, nyt kun mä kuvasin. Tätä on uuden pelaajan käsikin. Tää on pääkirjoitus. Mika Huttunen siinä lehden päätoimittajana. Ja toimitus se muita äijii. Mika Huttunen. Mainos. Tietenkin. Ai, nyt tuli myös tää lehti tuli myös iPadille tänään, muistini mukaan, joo. Mika Huttunen, päätoimittaja. Janne Pyykkönen, kulttuuritoimittaja ja saman kuin täyttäjän Vovi-lehden ja Pelaa-lehden päätoimittaja. Sitten toimittaja, toimituspäällikkö ja digiasiantuntija Valtteri Hynninen, joka oli myös hyvä jutut. Ja Lasse tätä lukee tai ei. Mainos, joka on myös itse sisältöluettelo, sekin on uusittu, uudemmainen. Viu! Aika hyvän näköinen, keikainen taittotyyli, kuten näkyy. Ja kuinka paljon se kyseinen tätä kalliimmatta on myös Sompiuun mukana. Jos ottaa se kalliimman Digieppo tuli myös tän lehden nettiosoite on totta. Tulipa sanottuna antees taas. Tulipa sanottuna, laitetaan tuo. Mikä se oli? Hekki. Okei. Eli se oli tällainen ennen. Tää koko taito. Tää on viime kuu pelaaja. Tää on tänne kuu. Saa nähdä mikä. Tää on mennyttä ja tää on nykyään. Tällainen lehti. Huippunumero. Annan pistetti 10/10. Hyvä ulkosan. Hyvin otettu. Ei paha. Täällä mainotetaan Amimin juttu, mitä se on.
mikä, kuka ja muita hyviä juttuja. Anteeksi, siinä on mun sommet. Maailman kisojen. Kiitos. Wow. Keikan eteen toi juttu. Täältä näyttää uusi pelaaja. Tää oli näitten lehtien näin syntyy pelaaja. Hyvältä näyttää. Mitä Mika Huttunen? Hyvä. Siinä on jotain. Täällä on salaisen vietti. Mulla on näitä 2 kappaletta. Toisen mä aion antaa ystävälleni Joona Pikkäniemelle. Ja niiden on lupaa kaipaa suomalaista laatua. Näitä kavereita. E3:sta palkattettiin ja tää on heti julkausetta. Sitten mainotetaan uutta James Bond-elokuvaa. Ja joku. Sitten on NRin haastattelu. Uudenlainen. Siinä voi jo palaa töihin. En kerro mitään. Olisiko tanko paari? Ja mahdollisesti. Jos olet tilaaja, saat tällaisen. Ja nyt edetään. Eli huomenna tulee. Muuten PlayStation 1 oikeuspeli. Ja lehti menee painoon täällä viikolla. Eikä tolla. Sitten top 5. Tää on uusi juttu. Eli pelaajalehden.comin tällainen juttu. Hyvältä näyttää. Kuukauden saitti. Se oli myös ennen vaalaa myös tätä taitotyylistä. Mutta nyt se on siinä. Sama asia, mutta tää on näitten juttujen sitten pikkusen digiepoju. Ja sitten mainottaa vielä Pelaaja HD:tä, eli Pelaajalehden videokanavaa. Ja sitten Pelaaja Kätsi ja toimituksen blogi. Sitten on digiepo. Ai, muuten siinä on kilpailu, joka voit jossain Viu kansi. Zombiu siis. Viu-peli siitä. Hyvältä näyttää ja koita sitä digiepolla. Nyt se on sanottu, mä teen sieltäkin täällä se. Sitten on jotain Japani. Tokio. Sitten Call of Duty Black Ops 2. Kai joukataan tollon. Hän täyttää tänä vuonna 50 ja pelaaja on 10 vuotta. 40 vuotta nuorempi kuin
itse James Bond. Ja taas tällainen Ville Avekali teki. Ja no, kiitos pelaaja. Tällainen juttu. Joo. Apinan raivolla toinen pelaaja. Lataustalko. Ja sen on tehnyt Thomas Puha täällä. Tästä on suurin maailman tyyli Panvisio, joka myöhemmin tuo ton pelin. Ja tunnistaako joku näitä oman lemparisallan? Kiitos. Ja arvottelut näyttää tällaiselta. Ja arvosanat on uudettu. Hekkonen, mitä on toinen pelaaja? Mä haluan sitä. Eli arvottelu on tää. Se käsiteltiin tiitittä. Ja se on kuukauden peli. Ja tää on Mika Huttusen käsialaa ja se sai 9 siitä. Vaihtopelaaja, eli nykyään on noin päin. Sori. Noin päin on se nykyään. Eli vaakatasot. Ja siinäkin on nykyään. On 9 ja 9. Eli ei omaisetti on tykätty. Ja sitten arvosana ei näytetä, koska mä en halua, että kuka tietää ton. Sen mä muuten hommaa. Ja sitten se sai uusi. Vatteli, niin ne on hyvin lähkä. NRI. Ja tekee peli. No. Siis tää on nykyään pittelipöly, joka oli ennen kuukauden lassikko muistita. Mutta nyt se on tollanen. Ja tästä on kilpailu. Jo voitte totta osoitetta ilmoittaa itenne sellaiseen. Sieltä löytyy VU-kilpailu, jonka kysymys kuului, minkä niminen on VU-konsoli uusi Super Mario-peli. New Super Mario Super Mario Bros. 2 C New Super Mario Bros. U. Partitona on tällainen ja voita. Ja se sisältää tollasen pelin. Ja vastausaika on toopatti. Sitten se upetuu. Ja ehkä moni haluaa tietää, mikä näköinen sen kansi on. Sen
kyseiseen voittopeliin. Siis se on ton näköinen. Sori. Ton näköiset kannet. Ja kiitos. Täällä oli pelaaja. Tänne. Hinta on ylös sama kuin tänne. Hieno. Ja muistutan kaikilla, joilla on Applen laite iPad. Ja seuraava julkataan 2. päivä maaliskuuta. Ja muistutan, että iPadillekin tulivat nyt. Ja tilaushinnatkin ovat aika hyvät. Jos on loppunut hyllytila, eikä mahdu. Kiitos, pelaaja.